jotka on tavallaan vastine sille helsinkiläiselle taiteilijatalo Lallukalle. Ja tämä Jallukka tarjoaa edullista vuokra-asumista musiikkialan tekijöille. Arkkitehti on siis kirjaimellisesti inspiroitunut tästä Jallukkan nimestä ja Verhoilun luhtitalo siiven jaloviinan värisellä korten teräslevyllä, joka väri kypsyy vielä tästä valmistumisesta 2 vuotta eteenpäin syvemmäksi ruskean väriseksi pinnaksi. No, tämmöistä rouhetta ilmettä on sit korostettu luhdilla betonipintoina, jotka sit jatkuu vielä sisätiloissa olohuoneen seininä. Kujan puolella rakennuksessa on käytetty semmoista tanskalaista käsinlyötyä, vähän pienempää tiiltä kuin mitä normaalisti on totuttu, semmoista elävää harmaata pintaa. Tässä talossa on 2 semmoista muusikoille vuokrattavissa olevaa bändikämppää ja tietysti sitten kaikki tämmöiset yhteistilat, mitä kerrostalous muutenkin on. Tässä talossa vielä huppeet, 2 terassia, toinen pihalla ja toinen kujan puolella. Ja siinä kaiken keskellä sitten on baari, Malaga-baari, joka luo semmoista kivaa tunnelmaa siihen katutilaan ja tulevalle aukiolle, jota ei vielä tällä hetkellä näy. Tämä itse Jätkäsaarihan rakentuu vielä pitkän aikaan, 2030-luvulle saakka. Tämä on vanhaa teollisuus- ja satama-aluetta ja monen kirjavaa rakennusta ja hyvin värikästä ja vaihtelevaa on tulossa. Ja Jallukka siellä nyt ensimmäisten joukossa.